Mä kävin pari päivän kalareissun Posiolla nyt kaverin kanssa, eli meillä oli ajatus ensin käydä Livojärvellä ja tuolla Kitkajärvellä. Posiollahan on tosi paljon hyviä kalapaikkoja ja siellä on järjettömästi paljon enemmän kalapaikkoja kuin täällä Oulussa. Täällähän ei ole tuo merialue, mutta se on niin iso ja laaja alue, että pitäisi olla iso vene, että sinne kehtaa lähteä. Mutta Posiolla on isoja järviä, pieniä järviä, jokia ja lampia ja tammukkapuroja. Siellä on kaikenlaista vesistöä, mitä ikinä voi niinku kuvitella. Tiistaina lähdettiin ajelin päivällä, otettiin veneen mukaan luotaimet ja kaikki livet ja keulakoneet ja muut systeemit. Ajateltiin, että no okei, nyt löytyy kallaa varmasti, kun on kaikki laitteet mukana. Ja kyllähän se jotakin lopulta löytyikin, mutta mennään niihin sitten myöhemmin. Eli me ajeltiin tuohon Himmerkkiin. Mä oon siellä joskus aikaisemmin ollut yötä. Me otettiin semmonen kesälomamökki, kelomökki, semmonen vähän sen alpimajan näköinen. Se oli 60 yö, 30 yö, ei ole kovin kallis kyllä. Ja Oulusta tulee Posiolle joku, olisiko se 2,5 tuntia ehkä ajaa suurin piirtein. Kun ampuu sorsia tuolla. Himmerkin lomakylähän on Kitkan rannalla, eli siinä on isot vesialueet. Ja eka iltana oli vähän semmoista tuulista, mutta se Himmerkin lahti oli ihan tyyni. Ja me puotettiin sitä veneen vesille. Siinä on ihan mökin vieressä veneluiska ja venesatamat, tämmönen niin kuin venepaikat ja hiekkarantaa ja uimarantaa. Ja siitä lähdettiin vesille ja käytiin heittää semmonen lenkki. Olisiko me saatu sieltä silloin 2-3 haukia, joku ahaven. Himmerkin lahella oli niin paljon kallaa, että oikein ihmetytti, että onko sitä joka paikassa näin paljon. Eli siellä oli isoja muikkuparvia, pieniä muikkuparvia. Ja sitten pohjassa oli kalla ja välillä sitten löytyi jotakin haukia sieltä ja 2 haukia saatiin. Ja siellä on hauki, siinä on uistin. Ihan kohta ottaa. Irtosi. Ota nyt kunnolla. Eikä ota kunnolla. Anna siitä valua. Laske alas. Siitä lähde kellaamaan. Ja sitten joo, pidä sillä korkeudella. Nyt lähtee nousee. Laske vaan. Joo, lähdepä nostaa. Otti. Sieltä tulee taas yksi juna. Näillä harjoitellaan näillä pikkuhauiksilla. Tosimiehethän saa vain 1,20 senttisiä. Me otetaan kaikki hauet ylös, mitä me nähdään. Ei vaan kaikille hauille me koetaan tarjota uistinta, mutta ei ole kauhean isoja ollut vielä. Ja kaikkea isoja kaloja, mitä tulla uiniin, niille tarjotaan uistinta. Ja ei tuo oo kalaa. Saa sitä yrittää. Yritettiin vähän niin kuin isompaa haaventakin etsiä sitten, mutta kun sitä oli sitä kallaa niin paljon, niin ei sieltä oikein erottanut sitten seasta. Mutta jos menee sinne, niin siitä on helppo lähteä sinne. Siinä on sinne saari siinä aika lähellä, kiertää vaikka sen saaren ja sen saaren takana on semmoiset matalikot ja karikot, siitä varmaan tulee ahaventa ja me nyt keskityttiin ehkä enempi liveettelemään. Mutta se tuuli sieltä etelästä sitten oikeastaan sen saaren kuppeessa siinä pystyi olemaan, mutta kun meni pikkusen keskemmälle, niin vähän oli liian tuulista. Seuraavana päivänä mentiin Mourusalmelle, eli se on kanssa siitä Posiolta, kun ajetaan joku 10 kilometriä, niin se on semmoinen salmi. Siinä virtaa vesi ja siinä on vähän niin kuin kitka molemmin puolin. Mutta siinä alueella on tosi vähän kallaa. Siinä on ammattikalastusta ja mä nyt en tiedä liittyykö se siihen, mutta tosi vähän oli niin kuin kaloja verrattuna siihen Himmerkinlahteen. Sieltä tuli yksi hauki joku, olisiko se ollut 3 kilo ehkä suurin piirtein. Ja sitten joku ahaven, mutta siinä oli tosi vähän kaloja. Kerättiin aika nopeaa kamppeita ja ajettiin sitten Kirivaaran taakse. Siellä on Kirintojärvi. Se oli vähän pienempi. Ajattelin, että no käydään tuo kokkeelle, että se on helpompi ehkä sieltä löytää ne isommat kalat, jos on vähemmän syvänteitä. Ja sitten kierrettiin koko järvi. Se oli syvempi siitä Kirivaaran kupeesta. Siinä oli liki 30 metriä vettä ja siellähän oli kaloja vähän joka puolella ja varmaan osa on siikaa ja semmoisia muikkuparvia oli paljon vähemmän mitä Kitkalla, mutta semmoisia tiiviimpiä parvia, mutta ehkä pienempiä. Ja
sieltä ei oikein sitten löytynyt kummempaa, mutta sitten tuosta yhdestä kohtaa mä laitan karttaa, eli tästä kohtaa tämä alue on semmoista aluetta, mihin mä saattaisin mennä uudestaan kalastaan. Tuosta alueelta kaveri saa jonkun 5 kilon hauen ja sitten liveteltiin siinä ja mä ajattelin, että no katsotaan, että tuossa on joku kala, tuo on ehkä hauki tai ehkä ahaven, vähän tämmönen pyöriän oloinen liven anturissa, että ei näytä hauelta. Ja sitten puotin siihen jikin ja se otti heti. Täällä livetettiin haukia ja ahaventa, mutta sieltä tulikin siika. Katsotaanpa minkälainen siika siellä on. Varmaan tämmönen kilon pötkele. Mä ajattelin, että siellä olisi hauki tai ahave, mutta ei. Se siika oli 9,5 grammaa ja 47 senttiä, eli painon puolesta minun ennätyssiika, mutta pituuden puolesta ei. Ja aika hauska, että tuommoisella jikillä tulee siika, mutta niinhän ne järvialueilla kuulemma norssia, tai eikö tuo kuoretta syövät siijat ja sitten semmoisella pikkutasurilla tulee siikoja, mutta en ole itse törmännyt aikaisemmin tommoseen. Mutta siinä oli samalla alueella useampia samannäköisiä kaloja, todennäköisesti ne oli siikoja kaikki, mitä siinä oli. Ja sitten siinä saattoi olla ehkä joku ahaven, joku pienempi ahaven saatiin siitä, mutta ei mitään ihmeempää kyllä sitten. Niin ja se siika, mä savustin sen. Mä laittoin folion päälle lastuja, leppää, sitten siihen pieni folion pala, siika siihen ja sitten käänsin sen folion päälle ja rypytin ne reunat ja laittoin sen hiilokselle. Ne kun alkaa palaamaan ne lastut siellä foliopussin sisällä, niin se tuottaa savua sinne sisälle foliopussiin ja kala kypsyy ja lämpenee ja savustuu. Ja se jäi meillä ehkä vähän vajaaksi sillä, että mä laittoin sen ensin siihen ylös ritilälle, vähän liian korkealle sinne, ne ei kunnolla palannut, se kypsy vaan se kala. Ja sitten kurkkasin sisälle ja ajattelin, että no vähän pitää saada vielä väriä tuonne, niin laski hiilokselle sinne alas. Ja olisi nyt suoraan laittaa sinne vaan, niin olisi tullut ainakin kunnon savukala. Mutta hyvä oli. Samalle iltaan lähdettiin vielä Himmerkinlahdelle pyörimään. Se näytti, että se vähän tyyntyy ja käytiinkin heittää vähän kauempanakin semmoista lenkkiä sieltä ja kyllähän sieltä jotakin kaloja tuli. Tänään liveitellään kaloja. Tarkoitus olisi saada kaloja. Ollaan käyty tänne muutamassa paikassa ja jotakin on tullut ja vettä alla 10 metriä ja etsitään haukea ja ahamenia ja taimenee ja ei me niitä etsitä, mutta katsotaan. On moottori täällä ja keulakone, mä pidän niitä kumpaakin yhtä aikaa päälle. Eli ajetaan perämoottorilla ja keulakoneella yhtä aikaa ja tällä lyö vähän niin vauhtia ja keulakoneella ohjataan suuntaan ja sitten kun löytyy sopiva kala, niin pyssäätään tästä kierrokset ja keulakoneella ankkuriin ja sitten aletaan kalaa. Jotkut oli sitä mieltä, on tosi äänekäs tää kone, mutta tässä on ihan samat desibelit mitä kaikissa muissakin vastaavissa moottoreissa ja mikrofoni moottoria kohti se ottaa tuon moottorin äänen tuolta, niin no problem, erittäin hiljainen kone verrattuna niihin mitä mulla on muuten ollut, mutta nyt lähdetään ajamaan. Laitetaan keulakone ankkuri ja aletaan heittää uistimia. Nostapa hitaasti. Yrittää. Kattelee. Kattoo, lähtee nousee. Nosta vaan hitaasti. En mä tiedä mitä tässä voi tehdä muuta. Tuolla näkyy nyt kalaa. Se on suoraan venneen alla ja kaveri puuttaa jikin tuosta. Mentiin ehkä vähän liian lähelle, mutta katsotaan mitä sillä tapahtuu. Siitä laske vaan hitaasti. Joo, sitten siinä nyt hitaasti kellaat vaan. Siitä suoraan hittailla kellauksella. Nyt lähtee nousemaan. On valmiina. Otti. Irtos. Jännittävää. Pidäpä siinä. Taas otti uudestaan. Semmoista kalastusta, eli ei mitään suursaalita, mutta kivoja ylläreitä. Ihan ok kalaa kuitenkin tuli. Ja tuolla kun ihan tuntemattomille kalavesille menee, niin kyllähän siellä joku luotain kannattaa olla. Mutta tuolta tosiaan kun löytyy syvyyskarttoja, niin se auttaa tosi paljon. Välttämättä jos jotakin ahaventa lähtee kalastamaan, niin ei tarvitse karttoja, kun menee vaikka järvellä, jos tuuli käy johonkin karikkoon päin, niin menee sinne tuulen puolelle ja kalastaa siitä, niin todennäköisesti tulee ahaventa. Ja sittenhän voi uistella penkan reunoja pitkin, jos tykkää uistella. Ja jikithän toimii tietenkin heitettäessä ja lipat on sitten hyviä, jos heittää, jos on semmoista ihan matala alle 2 metrin vettä, niin sinne vaan heittää lippaa, niin sieltä tulee kaloja.
No, isommat järvet on sillä lailla mukavia, että sieltä voi tulla hyviä yllätyksiä sitten. Mutta varsinkin sitten, jos on kovaa tuuli eikä ole venettä, niin joutuu kiertämään pienempiä järviä ja lampia. Ja Posiolla on ihan tammukkapurojakin. Me nyt ei käyty siellä katsomassa niitä, mutta melkein pitäisi käydä sitten erikseen tammukkapuroja kierteleen. Pitäisi laittaa tuo hiase kuntoon, niin sitten voisi lähteä erikseen enemmänkin pyörimään sinne. Yksi muuten laittoi teistä Ahaven paikkaa mulle. Yksi järvi oli, me ei käyty sillä järvellä nyt lopulta ollenkaan. Ja se olisi muuten voinut olla ihan hyvää, mutta sattui niin kovat tuulet semmoista suunnasta, että ei voinut niinku, olisi joutunut ajaa liian pitkän matkan. Et jos olisi ollut tyynempiä kelejä, niin olisi voinut käydä kokeilemaan niitä Ahaven paikkoja. Eli vähän liian tuulista siihen nähen, minkälainen vene on, niin joutui katsoa semmoisia suojaisempia paikkoja. Mutta on siellä niin paljon paikkaa ja tuo Himmerkin mökkihomma ja kaikki muut puitteet oli niin hyvät, niin sinne kyllä mennään uudestaan vielä. Jossakin vaiheessa ollaan meinattu tänä kesänä mennä jo aikaisemmin ihan niin kuin perhereissulle, mutta käytiin nyt sitten kaverin kanssa kattelen kalapaikkoja. Se Himmerkin lahti on ihan semmonen, että siitä varmasti niin ruokakalat saa, jos haluaa kaloja pyytää, niin sieltä saa vissiin soutuvenettäkin vuokralle ja jotakin tämmöisiä juttuja. Googletelkaa. Livo jäi vielä niin kuin käymättä. Sen mä tiedän, että sieltä on paljon pilikitty ahaventa, isoa ahaventa talavella, niin eiköhän sillä kesälläkin kalaa tuu sitten. Syviä paikkoja ja hienoja hiekkarantoja ja sitähän siellä ainakin riittää. Ja tästä jos Posiolle, niin kuin, tai jos lähtee tuonne niin kuin Lappiin ajelemaan ja haluaa hienoja kalapaikkoja, niin kyllä se kannattaa ehkä Posiolle ajaa. Siitä sitten, jos lähtee niin kuin Kemijärvelle ja tuonne vielä pohjoisempaan, niin sieltä löytyy jotakin, mutta tuommoiset ahavenkalat ja ehkä taimenkin, niin Posio voisi olla ihan järkevintä paikkaa. Ja siellä olisi ollut tienvarsijärviäkin paljon, mutta ei nyt tullut sitä kierrettyä, että pitää alkaa tekemään reissua enemmänkin sitten sinne. Mutta ei muuta tässä kohtaa. Yritin tehdä videota ihan semmoista kunnollista, mutta nyt tästä tuli vähän tämmönen monen paikan kooste, mutta kyllähän tässä asiat selvisi ja nyt jos joku lähtee kalastaan Posiolle, niin tietää ainakin, että Kirintöjärvestä yhdeltä nurkalta kannattaa kalastaa. Ja me liveteltiin vähän niin kuin ympäri järviä, mutta kyllä se niin kuin ehkä sillä kertaa paras alue löytyi. Ja jos menisin sinne takaisin, niin menisin just sille alueelle pyörimään ja katsoisin mitä siinä on. Kun siitä tuli joku ahaven ja siika ja haukia ja tämmöistä. Ja sitten siellä on yhdessä saaressa semmoinen vanha kota. Siellä voi makkarat paistaa ja tämmöstä. Mutta eikä mulla muuta. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia videon katsomisesta ja moi moi!